Jes, täällä ollaan taas Majorsilla Olman Jarnon kanssa. Monessa päivä on 7. päivä. Taitaa se olla. Joo, vähän vieläkin maha täynnä tosta mun Juuso edellisestä pizzan syömishaasteesta, vaikka mä nyt vähän sitten sanotaanko, en nyt ehkä sitten siinä haasteessa oli enemmänkin hiiri kuin mies, mutta tulipa nyt syötyä kuitenkin, vittu se oli iso. Se oli vitun iso pizza. Kova haaste kyllä. Tuosta löytyy edellisenä pätkänä, käykää vähän ilmessä. Jokainen voi käydä kokeilemassa. Joo, älkää, siis joo, käykää vaan. Oli se mielenkiintoista, mutta kyllä se taas nähtiin, että ehkä se tosiaan meikäläisen taitolla jo enemmän se semmonen niin kuin pitkäkestoiset haasteet kuin tommoset 3 vartin rytestit. Kyllä mulla tuli niin huono olla. Ei mitään tolkkua, mutta tämän päivän agenda selkäjumppaa. Joo, no sitähän oli pyydetty tossa noin. Niin saadaan. Toteutetaan nyt sit sekin. Saadaan sitäkin sitten juodaan, tai mä juon kahvit. Missä sun Mulla on boosterit tää. Missä on sun noi tutti frutit? Ne on täällä itseasiassa. Onhan ne tallessa. Ne pitää saada kuvaan. Joo. Ei vielä päässyt aloittamaan. Niin, no mä ajattelin, ettei katsota ilman tutti fruttia. Ei todellakaan. Niin, hyvä. Ei ilman näitä mennä treenaamaan. Joo, no ei nyt sen tarkemmin ruveta tässä. Kohta te näette, mitä me tehdään, niin kyllä selvitetään enää sitten viisa. Niin. Tehdään alkuun vähän pull over machinea. Tommosilla suoriin sarjoin. Hakataan sinne 10-15 väliin. 10 nousuilla. Toinen sarja tässä on meneekö okei. Varsinainen työsarja. Niin vaan. Mä hoppasin tän tuolin vielä ajalla. Niin se on muun pituuden. Mahtuu hukkakyt. Noin. Äsken oli sen verran tiukkoja. Niin, siellä on ihan sopivasti malmi. Melkein täyspakka. Niin, kato, niin muuten onkin. On se vielä varaa. Joo. Katsotaan jos vielä 8, niin Me jätetään muillekin vähän. Siitä menee. Yes. Se vaan. Anna mennä. Jep. Nice. Tää oli niin kuin 4. working set niin sanotusti. Taas 4. Niin. Puosti vaan. Kevyttä on. Mennä vaan. Vielä se yksi. Noniin.
Kokeillaan sitten täydellä pakalla vielä. Kokeilla. Näin. Näkyy. Ja muuta. Se voi vetellä sitten tohon loppuun. Joo. No, mutta nythän te näette, mitä tässä kohtaa tapahtuu. Ensimmäinen on tämmönen suora. Pidot tuli ensin. Tässä on niin monta vaihetta, että ei niinku vaivot pysty hampaan näissä. Ei oo makapakka. Ei oo makapakka sinä mukava. Noniin. Sitten jos sä katsot suunnilleen sen 45. $45 sekuntia pitoa. Pitää. Purista. Vielä on aikaa jäljellä. Joo. Pysy. 15 sekkaa vielä. Pidä. Noniin, viimeisiä viedään. Pidä. Noniin, 5, 4, 3, 2, 1. Siinä.
rennevuoro sitten. Noniin. Ja nyt mentiin mitä? Suoraan vaan? Joo, suoraan. Niin monta menee. Maksimi toista. Koko ajan vaan rinta pystyy. Mene vaan. Ja nyt on. Mene vaan. Yksi Vittu. koko ajan vauvataan taas. Sitten mennään vähintään se kukaan. Mieluiten päälle. Vielä haetaan. Yksi vielä. Sitten. Negatiiviset. Negatiiviset. Nyt sitten mä autan sut taakse. Joo. Puristusopistut niin kovaa kun pystyy. Ja sit vaan niin hitaasti. Kädet vaan remulle. Kädet vaan remulle. Lähet hitaasti tuolla vasta. Ulkomaan. Käsillä eteen. Olkapäitä painat alas. Vielä se yksi. Olkapäitä alas vaan. Painat päälle. Olkapäät kyllä selässä painaa ihan saatavasti. Rintaan vaan tunget kans väkisin samalla pystyy. Nyt on se vaikea. Koko ajan rinta pystyssä vaan painat niin aloittaa. Elämä niin aloittaa. Kädet vaan reilta. Vittu. Ja nyt sama juttu. Mä laitan sen sinne ihan supistukseen. Puristat koko ajan siellä ihan vapaasti. Meidän tosi pitkä. Joo. Syötä ne ranteeksi silleen, että sulla on kädet suoraan. Sitten pysyy sisällä, että sä et purista ollenkaan sormilla sitten. Siinä meni. Siinä pitää. Koko ajan supistat vasta. Niin kovaa supistat selkää kun pystyt. Olkapäitä alas ja rintaa vaan pystyt. Hyvä. Hyvä, pitää. Sitä vaan pystyssä koko ajan. Oikein supistat sitä. Pysyy siellä. Aivan kauhean paljon. Joo. Pitääks? Kädet vaan reilta. Pidät sen selällä koko ajan. Lapoja vaan. Yhteen vaan. Pidä. Niin pysy. Hyvä. Nyt niin hitaasti palautat pystyyn. Sitten voi laskea. 5 sekuntia yli. Sitten pumppaat sen mitä tulee. Ei tarvitse mennä meihin. Noniin. Pumppaat sen mitä tulee. Rinta vaan pystyssä koko ajan.
Loistava. Ai vittu. Kyllä on turtas fiilis. Minkälainen fiilis selässä? Erittäin niinku hapottava. Vähän. Tässä ehkä jossain kohtaa huomasit vähän niinku olkapäätkin se. Tuossa pidossa rupesi tuntua, että vaikka sä kuinka puolustat selällä, niin olkapäätkin vaan alkoi tekee vähän niinku jotenkin polttaa siinä, mutta helvetin hyvä setti. Erittäin. Sitten otetaan pikku supersarja tähän, eli Joo, otetaan vähän alhaalta vetoa ja ylhäältä vetoa, eli otetaan ihan perinteinen kulmasoutu käsipainolla. Yritetään mahdollisimman raskalla tehdä se ja sitten perään toi leveällä myötäotteella ylätaljaa. Okei. Eli me aloitetaan kulmasoutu. Kulmasoutu käsipainolla jo. No niin, joo. Otetaan superina siihen, että yritetään hakea molempiin se 8-10. No niin. No mennään tekemään kulmasoutua sitten ensin. Katsotaan mitä liikkuu. No niin, ja sitten. Viisi, 6, mennään vaan 7, 8, 9 ja 10. Sitten se otetaan ja tartseni puuhun ja mennään sieltä. Oli vähän liian kevyt tuo. No niin, ja sieltä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. No, tuntuu hyvältä. Kyllä, no niin, valmis. Jotain 4-5 ottaa voi mullekin vähän hevi, mutta... Vähän rupes painamaan. Se on vähän eri. Jälkeen niinku... Pysynyt ihan lihaksi. Sallittakaa se nyt tämän kerran. Tämän kerran jo. Voimapodausta.
Hyvä. Mennä vaan. No niin, pitäis taas viimeinen tästä ja totta kai kato Isoin paino mitä löytyy. isoin paino mitä rivistä löytyy. Katot kyllä. Ihan kai tuon tekniikan siisteyttä siis. Käsittämättömän näkymättömässä tekemisessä. Se on teille 60 kilon hantteri nyt. 2, 3, 4, anna mennä vaan. 5, 6, siinä vaan. 7, 8, jumalauta. 10 vaan. Helppo. Ja sitten 1, 2, 4, 5, noin vaan. 6, 7, 8, 9, 10. Kova, se oli kovan näköinen. Näin kovan näköinen. Sitten on vähän taljaa roikkumaan. Onko sulla muuten jompikumpi niin puoli selkeästi vahvempi, niin jos puhutaan selän latseesta, niin, tai semmoinen, joka aktivoituu paremmin? Ja sitten mennään. Siinä vaan. Siinä vaan. Anna vaan. Yes. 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 Niin kuin äsken tosiaan, et kuulkaa, kysyin, että onko se jompikumpi latsi, niin kuin, tuntuu, että onko se niin semmoinen, että toinen latsi myös aktivoituu paremmin kuin toinen? Joo, kyllä se toispuoleisuus on, että olkapäin joskus loukannut niin aikoinaan, niin kyllä se liikkuvuus on ihan erilainen tuo olkapäässä. Kumpi on se vahvempi ikään kuin, tai paremmin hermottuva? Oikeakätinen, niin jotenkin se mulla vasemmalle puolelle toi niin latsi aktivoituu paremmin, helpommin, niin se aggressiivisesti, vaikka mä oikein kättä. Okei. Outo juttu. Joo, mä oon vasemman silloin, että siinä on sovisluu pompannut paikalta ja siellä on tullut repeämään sitten, niin se vaikuttaa. Niin se vaikuttaa tohon noin. Sitten kun on muutenkin liikkuu suona noissa olkapäissä, niin se on sitten välillä huomaa noissa liikkeissä, että se oikein jaksaisi enemmän ja sitten taas vasen ei. Sitten mä teen yleensä, jos mä teen yhden käden liikkeitä, niin aina se heikompi puoli ensiksi. Joo. Hyvä. Mä vetän sen kanssa tuohon yhden vielä, niin en ihan tuon 60 hanttelin lähteä. Eikä laittaa viimeisen, mä lähtän 60 hanttelin haastamaan. Mulla ei pysy yhtään selällä tää niin raskaammat käsipäivät soudut. Menee vähän kevyemmin mutta puristellaan. Viikakierros supersarja. Tosiaan otetaan tässä nyt se irti mitä lähtee. Vähän happea vaan.
Vähän kevyttä. Mennä vaan. Hyvä. Sitten ylätaljasta failure haetaan. Ne toistot mitä sieltä tulee raavita. Paino ylöspäin. Pikkasen hilasi. Nyt saa vähän rumemminkin hakea niitä toistoja sieltä. Osuu kyllä perille. On nyt 10, koska muuten sitten. Muuten ei kasva selkä. Hyvä. Kevyttä on. Nätisti liikkuu. Hyvä. Se katkesi. Siitä mennään vuorotelle. Aika hyvä nyt. Nyt on hyvä. Joo. Ehkä mitä tähän vuorotellen semmoista 10, 8-10. Sitä on nostaa. Nopeeseen tahtiin vaan vuorotelle tekemään. Seuraava. Tafferit kireille, niin treenit kulkee. Otolle terveisiä.
Crazy. Mä taas meinaan ylettää tuonne kahvoihin. Mulla pitää puhuttakaan, että mä olisin tuossa tuolla pohjassa minkälaista hengitystä. Ai. Mä ruvettaisiin niin olla vajaaksi. Kaikissa näissä hammeriksi aika laittaa. Yes. No. Hyvissä kuormissa. Tää on varmaan liikaa. Siis vaan tullaan suoraan pudotuksen joo. Yhtenä sarjana vai vuorotöissä? Faikune. Ässäkkä päällä. Viimeinen. Matula. Mutta tulee sieltä. Riska. Klasi. Voit. Toivottavasti aina. Se on sulle. No mulla ei mitään ongelmaa yltää tästä tähän. Mulla on niinku... Pitää pikkusen mennä käsiin kulmaan. Joo. Hyvä. Kertaa. Sitten vaan. Suoraan siinä alas. Yes. Vielä kaivaa. Vielä kaivaa. Oli kaivaa, kun me lapia poikki. Kädet vasta.
vaan jatkuu. Vielä viimeinen. Sieltä. Noniin. Pikakierros. Mennä vaan. Vielä tulee. Vielä tulee. Vielä kolmonen tosta. Kolmonen kierros. Aivan liikku. Se on Kalle loppu. Aivan liikku. Hyvä. Semmonen selkäjumppa. Joo. Kyllä tää nyt riitti. Tää oli hyvä. Tähän näin. Ja oliko sun jotain sanomatta tosta, mitä me tehtiin tuossa Teknokymin? Joo, siis se oli taas noita tuori SST-settejä, minkä joskus bongannut tuolta Buljoudin videolta. Ja se on ihan se, että me tehdään aluksi sillä raskaalla painolla suorasarja. Otetaan se rest-pause siihen, suunnilleen 15 sekuntia, tehdään uudestaan vähintään se vitonen, että mehän haettiin nyt päälle kutosia tossa noin. Sitten vähennetään painoa yhden levyn verran molemmin puolin ja tehdään ne hitaat negatiiviset. Yes. Eli siinä on just se, että taas joudut kontrolloimaan selällä ihan erilaista liikettä. Et kaveri auttaa sinne supistukseen ja sitten yrität jarruttaa selällä sitä liikettä koko matkalta silleen, että kädet pysyis kumminkin rentona koko ajan siinä, niin ne on vaan vipuvartena siinä. Ja siinä joutuu ihan erilaisen selkärasituksen alle. Vaikka se paino onkin putoakin siinä, niin se silti se, koska siinä on jo otettu alle aika hyvin sitä toistoa ja semmoista yli 20 niin joo, ja aika isolla painolla. Olihan meillä tuossa negatiivisessakin kumminkin, eikö meillä ollut 2 15 levyä kiekkoa? Ne oli eli 50 päissään, joo. 100 kiloa kumminkin, niin sitä yrität kontrolloida selällä. Ja sitten kun siitä mennään siihen niin sanotun positiiviseen, jos on kuitenkin 15 kiloa päästä pois, niin se tuntuu jo todella vittumaiselta. Joo, se ei tuntunut kyllä, se pudotus sitä edes tajua siinä. Niin, että, ja siinä on taas se, että sä yrität sitä positiivista vaihetta kontrolloida silleen, että sä selä tai toi forkut ja kädet olisi mahdollisimman rentona. Ja yrität hitaasti supistaa sitä selkää, niin se tulee helvetin raskaaksi. Ja siinä taas joutuu miettimään ihan erilaista liikettä. Ja siinä, että sä saat pidettyä ne olkapäät nimenomaan siellä alhaalla, ettei ne lähde karkaa sinne, että sä vedät siellä takaolkapäällä sitä liikettä, vaan nimenomaan tuolla selällä kontrolloit sitä. Ja sitten se pito oli siihen loppuun se, että haetaan se 45 sekunnin pito. Niin se on taas ihan erilainen rasitussysteemi. Ja sitten siihen vielä pikkupumpit päälle. Niin... Joo, loppuun sitten, että se mitä vaan sieltä tulee enää. Että se oli nyt aika kevyt sitten loppujen lopuksi se paino. No joo, mutta kyllä se tuntui kuitenkin. Mutta siinä pidossa se 40 kiloakin on aika raskas, kun sä yrität koko ajan supistaa vastaan siihen selällä ja taas ne kädet rentona ja olkapäät alhaalla. Tässä on vähän sama niin kuin me tehtiin sen hakissakin, että se on periaatteessa niin kuin lainausmerkeissä yksi sarja. Se on aika vitun pitkä. Niin. Se on aika vitun, siis et siinä, se on helvetin hapottava. Se on silleen kiva tuommoista vähän erilaista. Joo, ja sit siinä kumminkin tulee noi suht isot painot, kumminkin kuormat, että sit tulee sitä mekaanista kuormaa siihen ekoihin sarjoihin. Mehän mentiin nyt päälle, ottiko melkein 15 siihen ekaan. Meillä oli 15-16 musta tuli kummallakin varmaan. Ja sitten siihen päälle vielä 6 kumminkin sillä raskaalla kuormalla, että siellä tulee niinku kaikki rasitusmuodot sitten siihen lihakselle.
Siitä oli hyvä mennä sen jälkeen tekemään tuota kulmasoutua vähän raskaammallakin, että se on sitten ihan erilainen tehdä sen jälkeen. Mutta jos semmoisen kulmasoudussa mä jotenkin hyydyin kyllä aivan täysin. Mulla ei niinku se 3 femmakin tuntuu ihan vittu, ihan paskaa. Se on siis, että se niinku pursti selkää, että se 4-5, mä en sano sitä mene selälle enää yhtään. Se vaan niinku, mä heilutin sitä jollain lantiolla. Itelle toi kulmasoutu käsipallo on ollut jotenkin vahva liike kyllä, vaikka nyt selässä ei ole koko, mutta se, että se on ollut vahva liike itselle kumminkin, että pystyy tekemään vähän isommallakin romulla hyvällä tuntumalla. Ja selittelemättä tietenkin, niin mullakin tää on tavallaan tää köysi, mihinkä päähän tää koukku on kiinnitetty, niin saatana pitkä. Se on hirveä matka heiluttaa sitä vittu painoa. Joo, sulla on sen verran pitkät kädet, niin toi vipuvarsi, sen liikuttaminen on vähän eri kuin tällaisella lyhytkätisellä. Niin. Mutta tärkeintä on, että se tuntuu. Kyllä, saatiin menemään. Selkä on hyvässä painossa nyt. Joo, ja nyt kumminkin sitten taas toi supersarjakin, mitä mä oon tykännyt just tehdä tolleen, että noi supersarjat tulis niinku eri liikesuunnista. Et justiinsa tossa tuli toi alhaalta ja sitten ylhäältä, niin se rasittaa ihan eri lailla. Ja siinä on irtoilla tehoa ihan eri lailla niihin liikkeisiin. Tavallaan niin. Tämä totta kai kaikenlaisia supersarjoja kannattaa kokeilla ja voi kokeilla, mutta näin nopeasti tämmöisen järjellä, että se on hyvä, jos hakisi vähän niitä eri suuntia. Joo, se just, ettei se tuu samasta kulmasta. Että... Yksi millä mä oon tykännyt tehdä, niin on itsestään Jeitsisoutu yhdistettynä just johonkin ylätalja. Niin kuin juttuun supersarjana, ne on niin kuin musta ihan semmoinen kanssa kiva, saa vähän just sitä nimenomaan eri tulosuuntaan. Joo, näin. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kiitos jälleen. Kiitos. Otetaan taas tässä jotain jumppaa vaikka ensi viikolla, niin kommentteja tuohon alle, mutta käyttäytykää ihmiset.